Huhhuh, en oo kyllä hetkeen tuntenut olevani näin nuori kuin tällä hetkellä. Eli siis saavuin juuri mökille takaisin PV-foorumin vauhtipäiviltä. Ja täytyyhän se nyt tonne kavereiden mökille PV:llä hurauttaa. On tää niinku, siis ihan oikeesti, jos tuo vauhtipäivillä on parhaillaan yli 50 harrastajia, niin voiko ikinä olla liian vanha tähän mopotouhuun? Ja ehkä sieltä lähti vähän kipinäsi, että näitä voisi oikeasti alkaa rakentamaan semmosia just, että mitä jos oikeasti opettelis virittämään mopoa, koska siis mähän tiedän näistä mopoista niin kuin aika paljon niin kuin kaikkea perustietoa, mutta en mä ymmärrä mitään niin kuin jostain pakoasteista ja niin kuin muuten mitä näitä nyt on kaikkia, kaikkea aukeamisaikoja ja no en nyt. Se on vain hyvä, kun ei tiedä sitä termistöä, niin se on vähän paha sanoa mitään ja täällä on vettä. Olisi periaatteessa siistiä opetella sitä virittämistä, niin mä kattelin siellä semmosia Suzuki S-iä, niin se voisi olla kyllä hieno mopo rakentaa. Ja nyt on kyllä ihanaa, kun PV taas toimii, niin täällä voi hurautella. Hienoa touhua ja nyt sitten vaan saunaan ja sen jälkeen nukkumaan. Muuta neuvoa ei tule. Kiitos ja kuitti.